tervetuloa. Hienoa, että oot täällä ja sillä sohvalla. Kyllä tätä on odotettu. No lauantai-iltainen, niin. Se on ihan hyvä. Sohvalla olla. Sohvalla, niin. Joo. Jotain puuttuu kädestä ehkä, mutta ei kauan. Ei. Niin hoidetaan tämä haastattelu. Niin, just näin. Niin, se on siinä. Niin. Mika. Niin. Se on siinä. Mika, niin. Eikö tämä ollut tässä sitten? Eikö tämä ollut tässä? Niin.